Oletteko sitä mieltä, että kannattaisi järjestää sellainen? Eli järjestäytyä. Hiljaisuusko on myöntymisen merkki. Ilmeisesti. Nostakahan kättä. Käsi ylös nostolla. Siitä selviää. Tai kannatetaan. Sitten se tarkoittaa sitä, että sitten pitäisi vähän valita joku asia myös hoitamaan vähän. Se on pikkusen isompi juttu kuin tää juttu. Että sitten se tarkoittaa kyllä vähän sitäkin, kun järjestäytynyt, että siihen tulee sitten niitä ikäviä puolia, niin vuosittaisia jäsenmaksuja. Tunnetko asiaa lähemmin tietysti, mitä siihen kaikkeen kuuluu? No siihen on mallisäännöt ja seurat ja ihan kaikki niin kuin yhdistyslain mukaiset jutut kaikki. Ja ne pitää suurin piirtein aina semmoisia kokoontumisiansa. No. Minä lopuksi kiitän kaikkia teiltä, jotka tulitte tänne ja tänne tulemisellanne osoititte kiinnostusta juurianne kohtaan. Nämä on aika hippusia nämä tiedot menneistä sukupolvista. Ne jää usein muutamaksi numeroksi, mutta numerojen takana on ihmiselämä. Nämä numerotkin osaavat puhua. Ortodoksit pystyttävät haudoilleen puuristin. Sen ajan, minkä puuristin lahoaminen vie, ihminen säilyy jälkimaailman mielessä, on ortodoksien ajatus. Toisaalta on kaikuilta jonkinlaiseen ikuiseen elämään maan päälläkin. Tavoitellaan jotain kuolematonta. Tämä sukututkimus on jotain puuristin hetkellisyyttä ja jonkinlaista kuolemattomuutta. Paljon katoaa, jotain jää elämään. Tässä pätee se sana Finlandia palkitun mietelmä. Hän on kuollut, vain hänen elämänsä on jäljellä. Me varmasti kaikki osataan laulaa pikkusen, vaikka se on kesänkestä Suomessa. Lauletaan lopuksi. Se toinen säkeistö alkaa, tai joku säkeistö, mistä alkaa, kuin pyhän ilta saa.